Hakemuksesi perusteella sinut on hyväksytty opiskelijaksi luontoalan ammattitutkintoon valmistavaan koulutukseen perinteiselle linjalle kokopäiväiseksi opiskelijaksi 7.1.2020 lähtien. Joo, mä oon hakenut ja pääsinkin nyt sitten eräopaskoulutukseen ja se alkaa tuossa heti tammikuun alussa 2020 ja kestää suunnilleen vuoden päivät ja siitä tulee sitten eräoppaan paperit tai se taitaa nykyään olla niin kuin luonto-ohjaajan ammattitutkinto se nimike tarkalleen ottaen, mutta eräopaskoulutuksesta edelleen puhutaan niin kuin yleisesti. Tässä on muutenkin nyt niin kuin elämä lähdössä sitten uusille urille, että mä oon hiljattain ottanut loparit pitkäaikaisesta vakituisesta työstä ja haluan tässä nyt vaihtaa niin kuin alaa sitten joka tapauksessa johonkin suuntaan ja sitten tämä niin kuin retkeilyjuttu tuli nyt tavallaan ensimmäistä kertaa niin kuin semmoiseksi vaihtoehdoksi mulla, että se voisi olla niin kuin myös ammatti sitten. Ja no mitään semmoista eräoppaan työtä ei varsinaisesti kai niin kuin ole oikein olemassakaan, että ne on yrittäjiä käsittääkseni suurin osa ja sitten se täytyy niin kuin itse luoda sitten se varsinainen ammatti, mutta kumminkin, että on niin kuin semmoinen pätevyys, niin on se nyt kuitenkin ihan eri asia, niin kuin, että onko sä niin kuin harrastelija vai niin kuin ammattilainen, niin on se nyt ihan eri lähtökohta kumminkin sitten jollekin niin kuin työlle ja näin. Että vähintäänkin mä odotan, että tämä mun retkeilyharrastus niin kuin saa paljon lisäpotkua ja syvyyttä sillä lailla, että tulee vähän semmoista niin kuin ammattilaisen niin kuin varmuutta ja semmoista siihen tekemiseen. Et mullahan on aika paljon niin kuin retkeilykokemusta ja mä oon itsekseni opetellut kaikenlaista ja retkeilen tosi paljon. Mä kutsun sitä nykyään jopa niin kuin elämäntavaksi, että mä koen, että se on enemmän kuin harrastus nykyään. Että mä oon aina, kun mahdollista melkein, niin jossain retkellä ja silloin kun mä en ole, niin mä ajattelen jotain niin kuin retkeilyyn liittyviä juttuja. Että siitä on tullut semmoinen niin kuin osa niin kuin minua jollain tapaa, osa identiteettiä kai. Niin mä sitten, että vaikkei siitä varsinaisesti tulisi semmoista leipätyötä koskaan, niin odotan innolla sitten sitä, että kaikki tämä niinku osaaminen, mitä nyt jo on, niin saisi uutta pontta ja sillä lailla, että lisää sitten taas semmoista niinku mielekkyyttä tähän tekemiseen ja sillä lailla. Mutta kyllä tässä on tarkoitus ihan niinku nyt lähteä ammattia hakemaan ja näin, että ei ole nyt semmoinen niinku mikään hupikoulutus tässä mielessä, että näin. Joo, mulla on tässä tätä koulutuksen ohjelmaa, niin sehän alkaa sillä lailla, että pari päivää on ensin tuommoista orientaatiota, sitten 5 päivää yrityskoulutusta, heti tuommoiselle ihan tuntemattomalle alueelle mennään. 1 vuorokautta hygieniakoulutus plus testi. Mulla on hygieniapassi ja se on vissiin niin kuin toistaiseksi voimassa oleva, että sitä mun ei varmaan nyt tarvitse mennä sitten uudelleen tenttimään. 1 vuorokausi turvallisuuskoulutus, 3 vuorokautta asiakaspalvelu, sitten 3 vuorokautta talviretkeilyn teoriaa ja varustehuoltoa ja mielenkiintoista. 2 vuorokautta lumikengät ja retkiluistelua, hassu sanamuoto, lumikengät ja retkiluistelua. En tiedä onko teoriaa vai käytäntöä, ehkä molempia. 2 vuorokautta EA1-koulutus, no mulla on just aika hiljattain uusittu EA1, en tiedä kannattaako vielä mennä kertaamaan. Sitten 3 vuorokautta erätaito ja hiihtovaellus. Kyllä, kiitos. Tuossa sitten helmikuun alkupuolella viimeistään pääsee sitten tosi toimii. Sitten kestävä kehitys ja ympäristö. 4 vuorokautta kalastuskoulutus. Joo, tosi tervetullutta. Sitten tuolla helmi-maaliskuun vaihteessa on talvivaellus UK-puistoon. Pääsee lempipaikoille tässä vielä opiskelemaan. Mutta sehän on ihan erilaista sitten, kun mä oon niin sooloretkeilijänä tottunut tuolla menemään oman mieleni mukaan, niin sitten siellä haastattelussa kerrottiin, että tuolla niin kuin noilla koulun vaelluksilla sitten se porukka jaetaan niin kuin useampaan osaan, kun siellä voi olla 30kin opiskelijaa, niin sitten aina yhtä ryhmää vetää niin kuin 2 opiskelijaa 1 päivän kerrallaan ja sitten vaihdetaan sitä, ketkä niin kuin vie sitä juttua eteenpäin, niin siinä harjoitellaan sitten niin kuin sitä oppaan työtä samalla. Työssä oppimisjakso tuossa maaliskuussa sitten. Sitten vuokravenekuljettajakurssi plus tentti. 4 vuorokautta puukon ja karkun teko. Kova juttu.
maastoruokapalvelujen järjestäminen. Sitten on tämmöistä niin kuin luonnontuntemusta, nisäkkäät hyönteiset matelijat. Se onkin tervetullutta, lisää tietoa luonnosta. 2 vuorokautta EA2-koulutus. Se on kai niin kuin räätälöity tuolle eräopaskoulutukselle, että se on niin kuin maastossa tapahtuvaa ja siinä sitten harjoitellaan jotain paarien tekoa ja tämmöistä. Mä oon aikaisemmin joskus käynyt EA2, mutta se oli tosi vaatimaton se sisältö. Se oli oikeastaan sitä samaa niin kuin ykkösen kertausta vaan. Suomen lintuviikko, sitten muinaiset erätaidot 3 vuorokautta. Tosi mielenkiintoista. 3 vuorokautta eräruoka. Kyllä, kiitos. Työssäoppimisjakso, toinen tuossa, mikä toi on, toukokuussa. 4 vuorokautta melontaretki, teoriaa ja käytäntöä. 6 vuorokautta kesävaellus sitten kesäkuun alkupuolella. Sitten 5 vuorokautta luonnon muonat, yrtit ja taula. Erittäin mielenkiintoista. Suomen luontokasvit, se on semmoista just on aika tympeä niin kuin itekseen opetella jotain kasveja sitten kuitenkin, että ehkä se tuommoisessa niin kuin opiskelumuotoisessa jutussa niin kuin onnistuu helpommin. 6 vuorokautta survival-retki. Mitäköhän siellä tapahtuu? Tuskin on ainakaan paljon mitään varusteita mukana, voisin kuvitella. Metsästyskortti, koulutus plus koe, melontaohjaajakoulutus, perinteiset kädentaidot, luu ja sarvi. Sitten 4 vuorokautta retkeilyn teoriaa ja varustetietoutta, no joo. Sitten sienet, jäkälät, erätaito ja 2 yön vaellusretki, 10 vuorokautta ruskaretki sitten syksymällä. Ohjelmapalveluiden tuottaminen, isot ryhmät. Eräruokaa jälleen, metsätalous ja luonnonmetsät. No toinen noista on kiinnostava. Voitte ihan itse päätellä, että kumpi. 3 vuorokautta hirvijahti viikonloppu sitten syksyllä. Semmosia mielenkiintoisia juttuja kyllä. Paljon ihan uutta asiaa, että en lähde missään nimessä mitenkään niin kuin rintarottingilla sinne, että minä kyllä tiedän. Ihan nöyrin ja avoimin mielin haluan mennä sinne kouluun. Joo, se varmasti vaikuttaa sitten jonkun verran niin kuin ensi vuonna tämän kanavan toimintaan se, että mä oon opiskelijana ja mulla ei varmaankaan tule olemaan mahdollisuutta samalla tavalla tehdä mitään pitkiä vaelluksia, mutta kaiken järjen mukaan mulla pitäisi hyvinkin olla aikaa sitten kyllä lyhyemmille reissuille ja niistä sitten voin tehdä videoita, mutta niistä pidemmistä vaelluksista en sitten tiedä. Että voi olla, että niiden suhteen tulee vähän niin kuin välivuosi ensi vuonna, mutta ihan uudeksi sisällöksi mä ajattelin, että mä pitäisin vlogia siitä eräopaskoulusta. Joko viikkovlogi tai joka toinen viikko, että mitä siellä koulussa on ollut ja minkälaista se opiskelu on ollut siellä ja semmoisia juttuja. Sitten jos se vaan on niin kuin mahdollista ja luontevaa, järkevää, niin voisin kuvata vähän jotakin kuvituskuvaa siellä koululla ja sillä lailla, mutta niitä mä en nyt etukäteen voi tietää, että miten se sitten käytännössä niin kuin menisi. Joka tapauksessahan tämä niin kuin juttu tuottaa sitten tulevaisuudessa lisäarvoa tälle kanavalle, että mun tietotaito kasvaa, näiden videoidenkin laatu tietysti paranee ja saan varmasti paljon uusia ideoita ja uutta rohkeutta niin kuin erilaisiin reissuihin ja sillä lailla. Ja kuka tietää, vaikka tapaisin siellä koulussa jonkun samanlaisen kahelin, joka puoliksi haluaa asua mettässä ja näin, niin lähtisi vaikka vähän jonkin isompiin seikkailuihin sitten, vaikka johonkin ulkomaillekin ja näin, että semmoinen niin kuin varovainen ajatus on myös tässä, että jospa joku hengenheimolainen sieltä löytyisi sitten, että etenkin tuonne pitkälle ulkomaille niin ei oikein yksin viitti lähteä, et en koe sitä niin kuin mielekkäänä, että olisi hauska päästä kunnon seikkailuihin vaikka johonkin Australiaan tai tämmöisiin paikkoihin, että se sitten selviää tässä ajan kuluessa, että miten semmoiset niin kuin jutut menee vai meneekö yhtään mihinkään. Joo, mä halusin vähän kertoa tästä, että mitä on tulossa ja miten se vaikuttaa tähän kanavaan ja sillä lailla, että mulla ei nyt muuta tästä aiheesta. Mehän jatketaan sitten seuraavassa videossa ja morjens!